Kärkkymään tulee seuraavaksi viisikko Vilenius, Sinor, Ruostila, Heino, Backman. No siitäpä sitten parit hämäysliikkeet muilta pelaajilta ja en tiedä oliko ihan tarkoituksella vai oliko pahaton osuma, mutta joka tapauksessa suora laukaus sieltä Veera Vileniukselta löytää kun löytääkin tiensä PSS-maali ja näin KV maalilaulu raikaa ajassa 25-52. Spiralin digitaalien mukaan KV tulee maalin päähän numerot 2-3 ja niin kuin tästä hidastuskuvasta näin.